kappale pitää... Mistä mä ostin? Sä puhut jo. Mäystin kappale pitää levyttää. Joo. Haisee vähän liikenneympyrät mahdollisuus. Eero! Aina mitä parempi vai vittu katsojia. On siinä niin. Nispe. Tää 5. Aivan vittu nopee kuutsi. Autot pois. Näkyy auto. Mestarok! Anteri, sä maksat kaikki, jos takalukko on paskana. Nyt ei tiittaa. Ei tiittaa, mutta maksaa silti. Tissi! Poliisi. Onko? Täällä näin vittu! Onko? Sami Big Boys. Ollaan just hakemassa Samia muuten. Ollaan itse vittu, mikä vittu puhutin paskana. Vitun ajoitus. Saiko kuvattua poliisia? Sain mä varmaan.